Kartanimen solo. Jaa, hyvä tuota perjantaita. Kuvoopahan nyt vähän tässä kotiin mennessä. Kaapassa tuossa just kävi. Ruokkoa vähän ostelemassa. Kai se on syötävä. Joo, sillä kaapassa tuota kanavan kahtelija tuli tervehtimään. Ja miten joita kuulemma kahtelua? Tunnistin, minä jo tunnistit jostain, niin kai tieltä YouTubesta. Joten niin aina hämille männe, kun immeisiä tulloo, mutta sua piti tietysti tullakin huastelemaan tai tervehtimään. Että hyvät viikonloput sinne vaan, älynä sanoo äsken, kun mä niin jotain niin hämille, että joku näitä kahtoo kuitenkin. Välillä tuntuu, että kahtoo näitä piruukkaa, mutta näkyvät pirut kahto. Ja kiitos, kiitos ja terveisiä sinne. Eikä ollut mersuun tullut tuota leemmoa, ei ollut tullut. Pitää varmaan sinne Afrikkaan lähettää sekin. Afrikkaan ja sanon niille, että koettakee pärjät. Ei tosissaan, ei ollut isoja vikoja, jarru letkut taakse ja siinäpä se oli. Joo, tippykiimät kai sillä letkuissa on ollut. Mutta ei muita vikoja, mersussa, mersu on aata. Tässä omalla mersulla köttyy tämän enemmän. Jarru letkut taakse. En ruppe ehkä itse vaihtamaan, kun siinä on ne SPC-jarrut, niin niiden ilmoaminen on mulle vähän mysteeri. Siihen kai pitäisi jotain testeriä olla sitten. Näin minä olen käsittänyt. Voin olla vieressäkin, mutta palaat siihen nyt vielä itse vaihtelevan letkuja. Tai ilmaskat, se on se mikä ei välttämättä onnistu ihan tuolla normaaleilla konsteilla. Pitääkö sillä ajella jotta juttuja, en tiedä. Mutta ei vielä mersu lähde Afrikkaan. Ei, vaikka kahtojat jo on huolissa, että sinnekö se laitetaan sekin. En tiedä, olisiko sillä käyttöohjekirjassa sitten, että mitenkä letkut vaihdetaan. Ei sillä varmaan ole. Joo. Ois tässä kumihommiakin tiiossa, tai huomenna suorittaa niitä. Siitäkin ehkä video. Katsotaan nyt. No mitähän muuta viikonlopun ohjelma. Ei kummosia. Kummosia suunnitelmia tietysti kannata tehdä, kun suunnitelmathan männe on aina päin peräreikiä, mutta kumihomma olisi ja No pyhänä kivihommia varmaan. Ja taisi tullakin tänään postissa niitä kiilotusaineita. Tilasin tuolta muolimalta nyt. Niin voitais se paketti kyllä tälle videolle katsoa, kunhan minä kotiin piäsin. Tilasin jotain muutakin.
niihin juttuihin liittyviä. Katsotaanpa se tuossa kohta. Olkohan mulla muuta, jotta mulla mielessä taas oli, mutta... Niin, pitäis tätä Mersua varustella, perhana. Kameratelineet edelleen on laittamata. Se mikä Toyotassa oli, niin... Toyotassa oli, niin tota, se ei lähtenä Afrikkaan se teline, niin... Se pitäis laittaa tähän kiinni johon, niin... Sitten se sähköinen, se sähkötuoli, ei kun tuo parkkikiekko, niin nuuka oli, että en minä sitäkään Afrikkaan raaskina laittoon. Sen voisi tähän liimata kans, jos minä osson mitenkään tehdä sitä. Semmosia hommia sitä ois. Puuhommia en kehtoo tehdä, ei kiinnosta hevon vituun vertoon, ne hommat. Niitä ruppaa sitten, kunhan vähän tuo lumi tuota sullaa joskus pois ennen juhannusta varmaan, niin pitää sitten niitä liiterin kottikärrin kanssa köijätä. En minä ruppa nyt tappelemaan lumeen enkä muunkaan paskan kanssa. Joo, vaan katsotaanpas Pukettiin, että mitä sitä tuli. Ja mistä tuli? Kaakkoa tuota Euroopasta. Tiedättekö te, missä Eurooppa on? Että on varmaan käännäkään milloinkaan Euroopassa. Mä ollaanko me jossain Euroopassa? Tai jätähän me ollaan. Lunta hipsuttelilla on sattu. Joo, nyt minä polokasen Mersua niin, että karttani mennä soloon. Eli tuommoinen virma, mistä tuli romu. Hoppilantti, onkohan mä Italiassa? Niin, mä taittaa olla. Aakastanpas mitä sillä on. Miten ne pisti sitä Italiasta? Paperia aina. Joo. Talous, kiilotusvaihe tuolla. Hieno. Mitähänkin tällä muuta oli? Mitäs tässä oli tässä pikkurasiassa? Pastille. Voi olla pastille. Rekkamiehen pastille. Siellä on tuota laakerit. Otin siihen lortonneen. Ihan jo tuota varuilta laakerit, että jos tarvii joskus vaihtaa. Ja ihan sen takia, kun tuota. Tissakin nälissä. Sen takia, kun se lortone nyt lopettaa sen toiminnan ja rojujen valmistamisen, niin otinpahan nyt, että jos näitä ei kohta näitä oikeita laakeria suakkaa siihen, niin nytpähän mulla on. Ei nuo kalliita ollut. Eikä Suomesta sua. Mitäpä teiltä suopi? Joo, annetaanpas kissolle ruokkoja. Onko ne eläintä? On nälääkä. Niin nälääkä. On nälääkä. Ootahan vähän. No etkä tuota nälääkään kuule varmaan. Et kuule, ootahan nyt, kun minä suon annettua, tietä, niin. Suon kuppi ensin, mitä laitettu. Vielä seuraa.
kun ei tule nämä ruuat tuolta pussista. No niin, siinäpä on sulle. Siinä on sulle. Siinä on sulle. Onko vettä? Onko vettä? Vaihdetaanko vesi? Siinäpä on vettä. Karvasille kavereille. Pyssyy hiiret poikessa, kun on kissoja. Kissoja on niin. Eikö sinuako ei saa silitte, kun on syönti kesken? Ei sua. Ja sinä oot jo syönyt. Joo, eikö vaan. Hyvät perjantat ja jatketaan tästä. Eikö hei.